Noin. Hyvä. Tämän viikon kahvihetki on sinänsä vanhasta aiheesta, mutta koska siihen tuli uusi ominaisuus, niin uusitaan, jos en muista, että onko meillä ollut Workspace Identitystä aikaisemmin, mutta nyt tämä ulkoiset yhteydet, niin tämä on se maaginen sana, jonka takia tämä kannattaa uudelleen käydä läpi. Ja mistä siis on kyse, niin jos otetaan täältä taas paperit esille, niin kappas on, mutta tuo resoluutio vähän iso, niin toivottavasti se näkyy nauhoituksellakin oikein. Mulla on tässä Fabric-työtila, joka on kiinni kapasiteetissa. Kapasiteetti on F16, eli tämän ei tarvii nyt olla mikään 64 tai muu. Sellaisia niin kuin rajoituksia sen koolle ei enää ole. Silloin ehkä kun viimeksi käytiin läpi, niin taisi olla silleen, että kaikki nämä niin kuin security-ominaisuudetkin vaati 64, mutta se on siis muuttunut, että tämä toimii 16, ja niin ne, tai vaikka 4 tai 2 tai millä vaan, mutta tässä tapauksessa nyt 16. Ja niin mulla on täällä pari työtilaa. Tässä on ensimmäinen työtila, nämä on molemmat samassa kapasiteetissa kiinni, mutta sille ei ole niin kuin demon kannalta mitään merkitystä. Niin täällä työtilan asetuksista, niin täällä on Workspace Identity, ja niin kuin sen voi poistaa, jos se on jo luotu, tai jos sitä ei ole luotu, niin siellä on Create-nappi, josta se syntyy. Ja mikä se on? Niin se on Entra IDssä oleva identiteetti, ja ne sen jälkeen, kun se on luotu, niin jos mulla on täällä storage-accountti, ADLS-accountti, niin mä pystyn luvittaa tuolle identiteetille, jonka mä oon niin kuin sille työtilalle enabloinut. Se löytyy saman nimisenä niin identiteettinä, ja toi työtila muistaakseni kertoo sen kuidinkin tuossa noin, niin se löytyy tuolla kuidillakin. Sitä aina kun hakee, jos olisi vaikka jostain syystä tuplanimiä Entrassa, niin sä voit luvittaa tavallaan sen työtilan Workspace Identityn ulkoisiin lähteisiin. Eli tässä tapauksessa ADLSGen 2 lähteeseen. Ja miksi se on tärkeää? Niin jos mulla on täällä, taas tää näin, niin Lakehouse tuossa, ehkä demoa vaikeuttaakseni, niin mulla on siinä toissakin työtilassa samanniminen Lakehouse, niin katsotaan meneekö sekaisin, mutta eli niin. Mä luon sinne Lakehousein shortcutin, ja nyt sitten niin mä luon ADLS2 shortcutin, koska siitä oli kyse. Mulla pitäisi olla tuolla toi, ettei me tule kirjoitusvirheitä, niin tämä storage-accountin URL. Mä annan sen tähän. Ja nyt se löytää sieltä useita connectioneita, koska mä oon siis käyttänyt tämä aikaisemmin, ja mulla on tästä yhteisiä demojakin tästä näin, niin täällä on joukko erilaisia connectioneita, ja ne on nyt tässä näin. Ja siellä on esimerkiksi tämmöinen connection, joka on tehty security keyllä. Ja sitten siellä on tämä Workspace Identity-yhteys. Ja niin, jos mulla on oikeus käyttää tätä yhteyttä, eli menin tuolta rattaasta sinne Admins and Connection, Manage Connection and Gateways -välilehdelle ja tulin tähän ja etsin tämän yhteyden täältä, niin jos henkilö on lisätty tähän joko niin kuin käyttäjänä tai omistajana, niin sillä on oikeus käyttää tätä yhteyttä. Ja sillä on oikeus käyttää tätä yhteyttä missä tahansa työtilassa, koska tällä ei pysty tekemään sellaista rajoitusta, että se niin kuin sulla olisi oikeus käyttää tätä connectionia, mutta vaan näissä työtiloissa. Jos se käyttää SAS-tokenia, jos se käyttää security keytä, no periaatteessa se Entra ID-autentikaatio, jossa henkilö autentikoituu omalla identiteetillään, niin siinähän sä niin kuin tavallaan käytät sitä omilla oikeuksilla, mutta edelleenkin kaikissa työtiloissa, ja se tarkoittaa sitä, että sulla on oltava oikeus silloin sillä, jos teet sillä Entra ID:llä, niin sulla on oltava oikeus tänne varsinaiseen storakeenkin. Mutta pass-through-autentikaatio ei vielä ole mahdollinen, eli se shortcutti tulee tapahtumaan jollain identiteetillä, jonka me valitsemme. Ehkä
hetken kuluttua saattaa olla pass-throughkin mahdollinen, mutta se, nyt jos se olisi entra-ID, niin käyttäjälle pitää luvittaa oikeus sinne storage-accounttiin suoraan. Ja sitten se voi käyttää mitä tahansa muutakin klienttia siihen. Ja jos se olisi niin joku näistä ei-personoiduista, eli just security key tai SAS token, niin sitten me ei oikein pystytä kontrolloimaan, että missä työtilassa sitä käyttää. Mutta nyt kun se on, security, ei key, vaan workspace identity pohjainen tämä yhteys, niin tässä työtilassa, joka oli luvitettu, niin mä voin tehdä shortcutin, tuosta vaikka toi Adventure Works tai jopa tuolla päätasolla, näin, ja sitten se lakehouse-yhteys sinne muodostuu, ja sen jälkeen se on vaan tavallinen kansio, niin kaikki, jotka tähän työtilaan nyt jatkossa pääsee, niin tätä pystyy käyttämään. Mutta jos mä otan toisen työtilan, eli tässä tapauksessa sen Trident test 5, ja täällä mulla on samanniminen lakehouse, ja täällä mulla on external, niin nyt jos mä täällä käytän myöskin tätä workspace identityä, niin sepä ei toimikaan, koska tuo työtila ei ole luvitettu sinne ADL:ssä. Tavallaan näin tehtynä, niin sulla on connectioneissa mahdollisuus luvittaa henkilöt, ja sitten taas siellä storage accountissa mahdollista luvittaa ne työtilat. Että nyt jos tämä käyttäisi sitä security keytä, niin nythän tämä henkilö pystyisi tekemään sen shortcutin tähänkin työtilaan, joka ei ehkä ollut tarkoitettu. Ja miksi taas tällä olisi merkitystä, niin nyt sitten taas työtilassa sulla voi olla Spark-notebookkeja, ja ne voi tehdä mitä vaan, niin tavallaan se kontrolli siitä, että mitä tälle datalle tehdään ja muuta, niin sä luulet, että sitä käytetään vaan tässä työtilassa, ja sitä voi saattaisikin olla aksessa ja muiden työtilojen kautta. Ja sitten jos tuon luvittaa siellä, niin ne storage accountilla, mä voisin antaa suoraan sille containerille vaikka oikeudet, mutta mennään niin kuin näin, niin vähän storage blob data contributor tuolta noin ja etsitään, ja se oli toi vitonen, joka me luvitettiin näin. Nyt se vitonenkin on siellä, niin nyt tavallaan, jos tämä demo toimii, niin nyt kun me tehdään shortcutti ADL:ssään ja liitetään taas se urli ja valitaan se workspace identity versio. Se näkyy tuossa niinku pikkusella näin, mutta tämä on se workspace identity versio, niin ne usallista. Odotetaan muutama sekunti ja sitten se toimii. Sitten se toimii. Ja demo-efekti, mutta näin se luvitetaan. En ala debukkaamaan. Se voi olla, että toi kakhettaa ton errorin, kun me kokeiltiin sitä erroria jo ja sitten se refressillä, mennään nyt silleen, että kokeillaan vielä kuitenkin kerta kielan päälle, niin refressillä, koska näin se. Eikö mä mennyt sen loppuun asti myöskin sen visaattin menin, hyvä, niin kyllä se sieltä. Tämä on workspace identity ja next ja todetaan, että tulee invalid credential, jolloin törmätään hassun hauskaan demo-efektiin, mutta nyt on niin kuin luottamuskysymys, että kyllä se, näin se luotiin silloin aamulla. Mä veikkaan, että tässä on niin sanotusti niin ne Fabrikin mystiset kakhet taas, koska me kokeiltiin sitä äsken sitä invalid credentialia, että ehkä log off log on tai jotain muuta, niin sitten se alkaisi toimimaan. Hyvä.